No niin, chipari down. No nyt. K-markin sake ES. Se oli tonnin seteli. No niin, minä hakee ES. Mä lyhtätelen minkään Mitäs täältä löytyy? Mulla kato pullakuitti vielä. Alennusta, perkele. Joku on täällä töissä. Täällä on vähän munia. Mistä täältä se ES löytyy? Haistan jo ES. Haistan ES. Miss ES? Missä täällä on jumalten juoma? Onks tää? Siellä on ES. Siellä on ES. herkkua. Jumalten herkkua. Nyt otan puoli litraa ES. Nyt tulee pärinät. Kädet tulee väpisemään. Sieltä tulee toinen ES. Oi oi oi. Jumalten juoma. Euroshopper. Wow, Euroshopper. No niin. Nyt mennään ostamaan ES kassalle päin. Pirkka patustaa vielä. Oi oi oi. Missä on tämä kultainen? Herkkumme. Missä on meidän kultainen Pirkka? Täällä on pelkkää munaa. Missä on Ronin muna? Heluttia. Haluan Ronin munaa. Meidän tuossa on Ronin. Nää. Mennään Ronin munaan jokaisen lapsen puolelle. Lähteekö? Ei löydy. Ei löydy. Mennään kassalle. No me itse palvelun kautta. Mäkin menen. No niin. Okei, nyt se kovaa. Täällä ollaan ulkona. Mitäs niin? Riita. No niin, no niin. Ikinä ostako oh. Tärkeä käsi! Tämä on huume! Tämä on laiton huume! Laiton huume! Laiton sivaus! Kappas poikkettavältä! Nyt mä pysyn käsin! 3/5! Ei sugar freeta, perkele! Ihan vitun hyvää! Mitä vartuna? Värisee! Mitä vartuna? Okei, kyllä. Siinä. Joo. Älä ikinä osta sugar freeta. Hyvää. Tämä oli tärkeä Haluatko viesti. sinäkin maistaa? Ei, kiitos. Hän ei arvosta. Oliko siinä hyvä video? Joo.